aika värikäs ja vauhdikas ja tunteikas ja varmasti niin kuin monella adjektiiveillä voisi tätä Tännilän peliä kuvata, mutta miten sinä kuvaisit tätä Tännilän matsia? No itse mun mielestä niin tuo aika tasainen peli ja niin kuin Atu sanoi tuossa vähän ehkä helppoja maaleja meni omiin ja näin, mutta jotenkin musta tuntuu, että tässä joukkueessa on enemmänkin potentiaali. Mun mielestä me oltiin vähän telineissä tänään, niin kuin, jos ajatellaan niin kuin kokonaiskuvaa pelistä. Että ei ihan ytimessä oltu, mutta silti pystyttiin tietysti parakikin avulla, mutta kumminkin pystyttiin joukkueena vielä nousemaan niin kuin kahden maalin takaa, niin se on hyvä merkki. Tosiaan Derek Paras 4+0 tauluun, se on aika messevä lukema. Minkälaisia mietteitä siitä ja onko jotakin, miten hän on tullut tähän joukkueeseen? Enteilikö joku tätä, että tämmöinen ilta voi tähän kohtaan paukahtaa? No kyllä sen aika nopeasti huomasi, että kyseessä on pelimies ihan ensimmäisistä niin kuin päivistä lähtien, kun hän Pori tuli ja jäällä oli. Ja kauhea työmäärä niin kuin hyvä pelaa, nimenomaan halu ratkoa ja tekee molempiin suuntiin hommia. Ja tietysti 4 maalia on kauhea saldo yhteen peliin, mutta tietysti onnistumisia häneltä niin kuin pitää myös odottaa ja tietysti varmaan tuolla pelillä niitä tulee tasaisesti. Niin sanoit, että kuitenkin paljon parannettavaakin vielä löytyy, niin mitä parannuskohteita nostasit esiin, jos mietitään vaikka näitä viikonlopun matseja, mitkä seuraavana tuolla odottaa? No siis mun mielestä me luistelu ehkä tänään ollut semmoista, jos ajatellaan esimerkiksi sporttipeli, kauden avaus, me oltiin mun mielestä ehkä enemmän vielä läsnä siinä pelissä. Nyt oli vähän niin kuin hakemista ehkä sillä saralla. Me puolustettiin mun mielestä ihan ok. Ok muuten, mutta ne maaliedustat, niin siitä tehtiin ihan luvattoman helppoja maaleja. Et siinä on ainakin, siitä pitää ainakin parantaa paljon. Entäs oma henkilökohtainen pelaaminen tänään? Tehotilasto näyttää 0+2. Minkälaisia fiiliksiä tästä? No ei niin kuin Henkko, mikä hyvä peli ollut. Vähän tahmeen, niin kuin musta tuntuu, että koko joukkueella pois lukien tietysti muutama yksilö, mutta toivotaan tai ei toivota, vaan pelataan paremmin perjantaina ja joka tapauksessa hienoa, että tällaisellakin pelillä pystyttiin kumminkin voitto kaivaa. Niin, se voitto haettiin sieltä vähän niin kuin vaikka väkisin, niin mistä se lähti se kolmannen erän nousu? Tavallaan kuitenkin joku saattoi jo ajatella, että peli olisi ohi, mutta te ette ilmeisesti niin ajatellut. Niin tietysti me saatiin aika semmoinen niin kuin ns. Niin kuin ruma maali siihen, se 3-4, että tuli niin kuin vetoja ja sitten ripparista lyötiin sisään. Kyllä mun mielestä 3-4 kavennus oli semmoinen, niin kuin nostatti tunnelmaa, ja totta kai sitten kun vastustaja on hävinnyt 2 peliä ja yhtäkkiä on niin kuin enää maaliero, niin kyllä se niin kuin nostaa painetta siellä, ja siinä kohtaa ei meillä ollut enää mitään hävittävää, mutta kun painaa päälle. Ja tietysti Japimaali vähän ehkä tuo tuuriikin siinä, mutta sitten kun tarpeeksi yrittää, niin joskus käy tuuriikin. Entäs tuo jatkoaikaratkaisu, miten kommentoisit sitä? No siis viiva päällä sai pidettyä kiekkoa ja levitettyä, ja sitten Parakki pääsi kävelemään ja hänellä oli aika kuuma mailla tänään. Siinä se. Se tosiaan oli aika kuuma. Kiitoksia haastattelusta, Sakke, ja tsemppiä viikonlopupeleihin. Kiitos.